Mutta meidän projekti on nimeltään A-Core, eli tämmönen RISC-V mikroprosessori, jota voidaan sitten käyttää yrityksissä ja tutkimuskäytössä. Projekti lähti liikkeelle siten, että meihin otti yhteyttä yhden yhteistyökumppanin edustaja ja kysyi, että voidaanko me tehdä myös mikroprosessoreita. Me ei olla tehty niitä aikaisemmin juurikaan, me ollaan tehty enimmäkseen mikroelektroniikkaa liittyen langattomaan tietoliikenteeseen ja sen eri muotoihin. Mutta me ollaan rakennettu viimeisen 5 vuoden aikana tämmöistä suunnittelualustaa, jonka avulla me voidaan tehdä hyvinkin monimutkaisia mikroelektronisia piirejä. Ja tämä prosessorisuunnittelu oli sellainen asia, että se olisi meille uusi aluevaltaus. Ja niinpä me sanottiin rehellisesti, että emme ole aikaisemmin tehneet, mutta voimme aloittaa nollasta. Ja tämä kelpasi heille. Ja sitä kautta me sitten aloitimme nollasta tekemään mikroprosessoreita. Ja tähän saakka kaikki on mennyt aivan loistavasti. Tässä niin kuin opettavaisinta on se, kun on päässyt ikään kuin pala palalta rakentamaan sitä prosessoria nollasta. Ja hauskinta on ehkä ollut se, kun se prosessori ollaan saatu siihen pisteeseen, että sillä pystyy sitten ajamaan omia ohjelmointikielellä ajettuja ohjelmia, niin sitten näkee ihan fyysisesti, kuinka se meidän prosessori joko vilkuttelee valoja tai sitten esimerkiksi, että sillä pystyy pelata tätä perinteistä matopeliä, niin se on ollut tämmöinen todella hauska välietappi tässä meidän projektissa. No mun mielestä mikroelektroniikkaa kannattaa opiskella sen takia, koska se on tosi laaja-alaista. Sehän on niin kuin mielelle haastavaa ja se on tosi, siinä mielessä tosi antoisaa, että siinä kun onnistuu, niin siinä se tulee todella hyvä fiilis. Mikroelektroniikka on nykyään aika lailla kaiken keskiössä. Lähes jokaisesta sähkölaitteesta nykyään löytyy piirilevyltä semmoisia mustia ötökän näköisiä komponentteja. Ja siellä ötökän sisällä on sitten piirisuunnittelijan suunnittelema piiri. Ja nämä on monimutkaisia projekteja, joten haasteita riittää suunnittelussa ja niiden valmistamisessa. Mutta toisaalta kun se on haastavaa, niin silloin se on myös todella antoisaa nähdä, kun se oma piiri toimii siten, miten on suunniteltukin. No, merkittävin asia, mikä opiskelijoille tästä projektista jää mieleen, on todennäköisesti se, että he ovat itse tehneet alusta loppuun saakka ensinnäkin todella hyvää työtä, mutta he ovat tehneet mikroprosessorin. Ja kun heiltä kysytään, että mitä te osaatte tehdä, niin he voivat vastata, että me osataan suunnitella alusta loppuun asti mikroprosessori ja mitä tässä toimivaksi. Tämä on sellainen vastaus, mitä kovin moni ihminen sadasta ei voi antaa.